Nyt ollaan tosiaan täällä Tuusulan maisemissa kuvaamassa videoa. Ajattelin tänne kakkoskanavallekin laittaa pätkää. Meinaan on kyllä niin raju vehjennyt koeajossa. Eli uusi ja upea CF-moton Z-Force tonninen sportti. Eli tässä on tosiaan semmonen laite kyseessä, että oksat pois. Ei ole tehty mihinkään niinku koulumatka-ajeluun. Tässä on raakaa voimaa, noin 80 hevosvoimaa. Löytyy totta kai neliveto, säädettävät iskarit joka nurkasta. Pystyy vähän hyppimään, pystyy vähän sutimaan, pystyy vähän sikailemaan. Tää on traktorin kilvissä, vakiona kulkee 60. Tässä on tupla ulostulo putkissa, näyttää erittäin hyvältä. Pieni tavarateline siinä on, mutta tohon en alkaisi mitään polttopuita ehkä kuitenkaan lastaamaan. Lisävarusteena tässä on tuulilasi, sitten on ovissa tämmöiset alamuovit, niitä ei ole vakiona. Ja sitten täällä on myös karjapuskuri edessä, tähän saisi vaikka komeat lisävalot tai muuta. Vinssi löytyy vakiona, tässä on ihan hyvät 20-tuumaiset renkaat alumiinivanteella vakiona. Eli tässä on paljon niin kuin hyviä ominaisuuksia tässä paketissa. Eli ovi aukeaa tälleen tyylikkäästi, mutta tosiaan toi ovi ei ihan kauheasti suojaa muuta kuin siltä, että kuski ei mahdollisessa onnettomuustilanteessa tipu kyydistä, josta sattuu kääntymään katolleen, koska sekään ei ihan ennenkuulumatonta olisi. Hallintalaitteet on tosiaan tuossa keskellä, sieltä löytyy ihan tappukatkaisijasta alkaen, eli tappukatkaisija on tossa. Täällä on Eco kautta Sport, eli tässä pystytään rauhallisemmalla moodilla, sporttimoodilla, eli sportilla se on vähän äkäisempi, lähtee vastaan paremmin kaasua ja muuta. Tässä pystyy laittamaan tuossa parkkivalot vai ajovalot, tuossa on sitten lyhyet ja pitkät valot tästä katkaisijasta, tuossa on töötti ja sitten täällä on vilkut vielä. Penkkiä pystyy hyvin säätämään, rattia pystyy sääntämään ylös alas, mittaristo on fiksusti sellainen niin kuin integroitu tavallaan tähän rattiakseliin, eli mittari liikkuu aina ratin mukana, se on tosi hyvä. Pari mukitelinettä löytyy, täällä on vinssille kaukosäädin, se on hyvä olla. Tossa on sitten avaimen paikka tässä keskellä tyylikkäästi. Tossa löytyy sitten niin kuin 12 voltin tämmönen tupakin sytkämallinen pistoke. Tossa on sitten ihan USB-portteja pari kappaletta, niin saa ladattua vaikka kameraa tai kännykkää tai muuta. Tää on CVT-vaihteesta totta kai, eli siis toisin sanoen siellä on variaattori. Tässä on parkkivaihde, pakki, neutraali eli vapaa. H, eli se niinku nopea vaihe ja L on sitten rauhallisempi vaihe. Käsijarru löytyy tosta, turvavyöt on totta kai molemmilla puolilla ja matkustajalla on sitten tommonen vielä tommonen kauhukahva, missä lukeekin CF, mutta oikein sitä voi pitää kiinni vähän kovemmassa kyydissä. Pieni hanskalokero löytyy ja tosiaan niinku mainitsin, niin tähän on tämmönen pleksituulilasi heitetty niinku lisävarusteena. Testataan nyt, että miltä tää kuulostaa, kun tää laitetaan käyntiin. Eli tää on aika räyheen kuulonen. Mittaristo videolla vähän tollain värisee johtuen kamera-asetuksista, eli toi mittari on muuten ihan niinku vakaa ajossa. Ja tosiaan jos vaihtaa ekomoodiin, se muuttaa aika paljon tätä mittariston ulkonäköä. Eli tällainen vehje on siis kyseessä joka tapauksessa. Tämmöistä kapeita tietä, kun elee CM-motolla keskellä mettää, niin tässä on vaan sitä meininkiä. Vaikka tää on niinku aika pehmeällä alustalla, mä en tiedä mitkä noi säädettävä alustan säädöt tällä hetkellä on, hehe. Ja vaikka tässä on noin muuta kuin mitä näin, mutta kattokaa nyt, sen kun ajaa vaan. Ratsastuskoulu, onko sielläkin hevosia? Kyllä mä suosittelisin kaikille, että hommasta kun se mönkkäri, niin tällä voisi ajella ympäri vuoden ja ei tarvitse ruokkia. Sen kun kaataa vaan bensaa tankkiin aina välillä, niin menee kyllä pitkälle. Menee kyllä varmasti. Kertokaa video alapuolella kommenteissa, että missä ympäristössä haluaisitte nähdä, että ajetaan näillä mönkkäreillä. Että mä voin luvata, että kesällä tulee semmonen reissu, kun lähdetään oikein suolle tykittämään niin kuin siihen tehdyllä vehkeellä, missä on nostettu syyleriä ylös ja sitä rataa. Mutta että niin kuin, mitä te haluaisitte? Haluaisitteko te nähdä, että lähdetään oikeasti jonkin niin kuin kaupungin keskustaan tällä vaikka kyytsään porukkaa, vai lähdetäänkö jakaan tarroja, tai lähdetäänkö jonnekin hiekkatielle sikailemaan tai jotain, vai niin kuin, mitä te haluaisitte nähdä, että tällaisella vehkeellä tehdään? Mä luulen, että niin kuin, ainakin niin sanotusti kontentin isolla koolla takia, niin täällä pystyt tekemään vaikka mitä. Unelma olisi, että tän saisi joskus hakea lavetilla tonne mökille viikoksi tai pariksi lainaa ja ajella siellä vähän maita ja mantoja pitkin peltoa, käydä vähän kääntämässä ja mökillä ajella ja kaikkea muuta. Onko tässä vetokoukku? Täällä voisi vaikka paljukärryä lähteä kiskomaan. En mä tiedä. Nyt alkaa olemaan kyllä sen verran hullut ideat, että mä en tiedä, onko tässä touhussa mitään järkeä. Kyllä tässä on se, että se 40-heppainen, se U-Force, niin se on semmoinen, että siellä kaupungissa pärjää, mutta sit kun on tuplasti tehoa ja tuplasti sylintereitä ja sylinterikokoa ja näin, niin... Ja kyllähän näistä lähtökohtaisesti mitä isompi moottori, sitä paremmat varusteet, että on tosiaan vähän isommat vanteet ja renkaat ja sitten totta kai säädettävää alustaa ja näin, että ei se pelkkä se moottori, että kyllähän se on niinku alustaltaankin varmasti aina isompi on parempi. Ja sitten kun on sitä voimaa, niin ei tule ainakaan tylsää päivää, että se tässä on hienoa tässä vehkeessä.
Kattellaan he.